Minä olen Jorma Ranta ja toimin omistajanvaihdosasiantuntijana Etelä-Pohjanmaan yrittäjät ry:ssä. Etelä-Pohjanmaan yrittäjät on osa valtakunnallista Suomen yrittäjät-järjestöä, joka on yrittäjien edunvalvontaorganisaatio. Olen itse ollut aikaisemmin sekä yrittäjänä ja yritysten kehittämistehtävissä ja niin yrittäjänä ollessa on itse ollut luottamushenkilönä muun muassa Hervannan yrittäjien hallituksessa ja sitten Pirkanmaan yrittäjien luovien alojen valiokunnassa. Ja sen takia niin tämä edunvalvontatyö on itselleni ollut henkilökohtaisesti tärkeä, koska haluan edistää yrittäjien asiaa ja yritysten toimintamahdollisuuksia Suomessa. Yrittäjyys on paras mahdollinen tapa toteuttaa sitä omaa visiota, omaa näkemystä ja niin. Ja myös sitten kokea se onnistumisen tunne, kun asiat menee putkeen, niin että voi sanoa, että minä olen sen tehnyt. Yrittäjän täytyy olla valmis katsomaan niin kuin avoimin silmin koko ajan ympärille niitä mahdollisuuksia, koska omasta kokemuksesta voin kertoa, että niin tilanteet saattaa muuttua. Sun täytyy olla valmis muuttamaan sitä sun liiketoimintaa tarvittaessa sitten niin siihen suuntaan, mistä asiakkaat on eniten valmiita maksamaan. Eli ei kannata välttämättä takertua aina siihen alkuperäiseen ideaan, vaan pitää olla valmis muokkaamaan sitä omaa yritystoimintaa, sitä asiakastarvetta vastaavasti. Että asiakkaat maksaa yrittäjän palkan ja sen takia nimenomaan se asiakastuntemus ja asiakkaan tarpeisiin vastaaminen herkällä korvalla on ensiarvoisen tärkeä, jotta se yritys kannattaa myös huomenna. Omistajanvaihdos tarkoittaa sitä, että yritystoiminta siirtyy osapuolelta toiselle, eli myyjältä ostajalle. Ja niin myyjällä on yleensä siinä tilanteessa niin kuin parempi tieto siitä yrityksestä ja sitten taas ja niin sen vuoksi ostajalla on taas suurempi velvollisuus ottaa asioista selvää, jotta se yrityskauppa toteutuisi, jotta yrittäjät, sekä luopuva yrittäjä että ostaja pystyy sitten keskustelemaan samalla aaltopituudella ja sitten pääsemään sopimukseen sitten siitä kaupan edellytyksistä. Omasta mielestä paras mahdollisuus omistajanvaihdoksessa on se, että kun jatkava yrittäjä saa valmiin asiakaskunnan, eli siinä säästää niin kuin monta kompastuskiveä, kun sulla on jo valmis konsepti, jolla viedä eteenpäin. On vanhaa asiakaskuntaa, jonka pohjalta voi lähteä sitten laajentamaan ja hakemaan uutta asiakaskuntaa. Ja sitten myös on ehkä parempi mahdollisuus ottaa hieman riskiä ja laajentaa sitä yritystoimintaa uusille toimialoille. Että niin siinä, kun itse perustaa uuden yrityksen, niin joutuu käymään aika monta asiaa läpi ja siinä on niin kuin monta riskitekijää matkan varrella enemmän kuin kun ostaa valmiin yrityksen. Jos perustat uuden samalle alueelle, kilpailutilanne muuttuu ja kilpailijat voi reagoida tilanteeseen, mutta kun ostat vanhan yrityksen, kilpailutilanne säilyy ennallaan ja silloin välttämättä kilpailijatkaan ei reagoi mitään, ne ei välttämättä edes huomaa, että omistaja on vaihtunut. Yrityksen ostaminen on erittäin varteen otettava vaihtoehto sen oman perustamisen tilalle, mutta joka tapauksessa on järkevää ensiksi lähteä laskemaan ja tekemään liiketoimintasuunnitelma sen pohjalta, että perustaa sen yrityksen nollasta, koska silloin sä tiedät, opit sitä alan kustannusrakennetta ja niin ymmärrät siihen tulokseen vaikuttavat asiat paljon paremmin kuin sitten lähtee summan mutikassa liikkeelle. Ja silloin pystyy myös näkemään sitten, että niin mikä se ostettavan yrityksen todellinen arvo on, kun pystyy sitten vertaamaan niitä omia laskelmia siihen ostettavan yrityksen tuloslaskelmaan ja taseen antamiin tietoihin. Toiseksi kannattaa tietysti pohtia sitä kilpailutilannetta ja toimialaa tutustua myös muihin kuin siihen myytävänä olevaan yritykseen, eli miten muilla alan yrityksillä menee ja miksi toiset niissä menestyy ja miksi toiset ei.
Eli mitkä on niitä erottavia tekijöitä, jotka sitten tekee siitä yrityksestä enemmän tai vähemmän kannattavaa. Ja niin kolmantena muistuttaisin siitä, että kannattaa pohtia sitä omaa riskinsietokykyään myös siitä näkökulmasta, että kun alkavilla yrittäjille on kuitenkin lähipiiriä perhettä, että kuinka suuren riskin voi ottaa taloudellisesti ilman, että siitä tulee sitten sellainen toimintaa aiheuttava stressin aihe. Stressaantunut yrittäjä ei ajattele luovasti eikä näe mahdollisuuksia, että niin silloin niitä stressitekijöitä kannattaa pyrkiä minimoimaan sillä, että ettei ota liian suurta taloudellista painetta itselleen heti alkuvaiheessa. Eli se yritystoiminnan laajuus oman kantokyvyn mukaan. Ja sitten niin lisäksi aina kannattaa käyttää asiantuntijapalveluita, joita on tänä päivänä runsaasti tarjolla eri elinkeinojen kehittämisyhtiöissä, kuntien elinkeinopalveluissa, yrittäjäjärjestössä ja niin muissa organisaatioissa.